Ihmettelen nyt, jos täällä perussuomalaiset kokoomus esittelee meille kulttuuripoliittisen selonteon, missä perussuomalaisten eduskuntaryhmä ei ainakaan tämän lausunnon mukaan ole mukana. Tämän lausunnon ovat allekirjoittaneet Immonen Olli ja Seppänen Erkki perussuomalaisten eduskuntaryhmästä. Siis mitä ihmettä? Eduskunnassa käsitellään kulttuuripoliittista selontekoa ja keskustan edustaja Ovaska sitten koettaa ilmeisesti jonkin salaperäisen spinnauksen kautta maalata perussuomalaisia jotenkin kulttuurivihamielisiksi ja mainitsee sitten vielä meikäläisen nimen sieltä puhujapöntöstä. Eli mistä on kyse? No, siis tämä lausunto, johon hän viittaa, oli siis viime syksynä perussuomalaisten eduskuntaryhmän jättämä lausunto tämän selonteon luonnokseen. Ja kyllä, siellä kysyttiin tämän selonteon visiosta. Ja siihen me laitoimme tosiaan tämän syntisen ruksin ruutuun, että emme ole samaa mieltä siitä visiosta. Tämäkö on sitten kulttuurivihamielisyyttä? No, katsotaanpas ketkä muut siellä oli laittaneet tämän saman ruksin ruutuun. Tällaiset kulttuurivihamieliset tahot kuin Kansanmusiikin kansantanssin edistämiskeskus ry,